Joo, tässä taas. Onko käymässä niin, että Elon Musk ei liitykään tuohon Twitterin niin kuin johtokuntaan? Tässä on kai kuulemma vähän rajoituksista kiinni, koska se ei saa sen takia ostaa niin kuin sitä yli 15% osakkeista. Ja sitten sillä olisi jotain tiettyjä rajoitteita tässä asiassa, että se ei voisi kommentoida osakkeista tai muista vastaavasta, koska se olisi vastuussa silloin osakkeenomistajille ja muille vastaajille. Muista, että kuulussa tapaus oli siitä, kun se sanoi itse, että mun Teslan osakkeet on liian korkealla, niin ne romahti. Se vähensi oman yhtiönsä arvoa ihan, en mä tiedä, vitsinä tai tarkoituksella tai vahingossa, tai en tiedä. Kukaan ei oikein tiedä tässä vaiheessa. Ja tämä niin kuin hieman hermostuttaa. Mutta tässä on myös vähän puhuttu, mitä siellä taustalla tapahtuu. Twitterin johto, mikä siellä nyt on, niin se pelkää kai Elon Musk. Tässä on vähän taustalla, jos haluaa hienoja salaliittoteorioita. Tässä on se, koska Twitterissähän kiellettiin esimerkiksi Donald Trump, mutta Iranin johto saa olla Twitterissä ihan muuta, vaikka se uhkailee kokonaisen maiden ja kansojen tuhoamisella. Eli sillä on vähän niin kuin prioriteetit kunnossa täällä Twitterin niin kuin johtokunnalla. Samoin ne ei oikein halua kai, että Musk pääsee vilkaisemaan kai sen konepellin alle niin sanotusti sitä algoritmista, että miten tämä nyt toimii. Ja tämähän on niin kuin vähän huolestuttava toimenpide tässä vaiheessa. Ja niin kuin sanoin, ehkä tässä käy silleen, että jo nyt Twitterin osakehan on heilunut, mutta on kohonnut silti, kun Musk osti sen. No nyt se sanoo, että okei, Twitter ei kannata, mä myin kaikki. Ja ottaa siitä kohtalaisen tilinkin kai välissä. Niin kuvittelisi, että Twitterin osake niin kuin sukeltaisi siinä vaiheessa melkoisesti. Ja sitten se hullu voi varmaan ostaa lisää. Ja tällä kertaa sillä voi olla enemmän kuin se 9,1 vai mitä se päälle 9%. Siinä vaiheessa niille voi alkaa jo vähän pelottaa. Koska Twitteri, hän on pidempään ollut romahduksessa. Se pelastui, kun Donald Trump tuli sinne. Niin ihmiset rupesi kiinnostumaan, että mitä se sanoo ja niin päin pois, kannatus kasvoi. Mutta sitten kun alettiin rajoittamaan kaikkea ja potkittiin pois niin kuin väärän poliittisen puolueen ja näkemyksen omaavia, niin sen luisu alas alkoi sinänsä. Ehkä mä ajattelen, että ehkä mä saisin tästä niin kuin lisää, niin kuin, kun menisin ja menestykäs yhtiö somepalveluun, jolla on valta. Mutta Musk, ainakin omien sanojensa mun mukaan, niin kuin täyden sananvapauden kannattaja, hyvässä, pahassa ja rumassa. Ja sehän niin kuin huolestuttaa näitä Twitterissä työntekijöitä ja muita. Kato, kun ne on tottunut omaan valtaansa pitämään. Ja nyt tuleekin joku, joka vähän niin kuin haastaa heitä. Eli jotain rajoituksia yritettiin. Ja Musk päätti, että ei sitten, en minä tule mukaan. Ja sehän voi olla niin hullu, että se ostaa 51% osakkeista ja sitten se saa tehdä Twitterillä ihan mitä se haluaa. Mutta en tiedä, olisiko se niin hullu, että se sitten tekisi sen, mutta tässä vaiheessa ymmärtääkseni Twitterin henkilöstö on vähän pelkää, että mitä hemmettiä se meinaa tehdä. Mutta sitä mä en ihmettelisi yhtään, jos kaikki ajattelee, että okei, annetaan osakeomistajista varmasti osa, jotka haluaa, että osa ja sijoitukselle tulisi arvoa, niin varmasti haluaisi, että jos Muskin ehdotus tulisi jotain, hän ehdottaisi jotain, niin useimmat varmasti suostuisi, että hei, tämä voi nostaa yhtiön kurssia. Sehän on ehdottanut jo jotain niin kuin, vahvitetta, että, niin kuin, että maksat pikkusen pari euroa tai dollaria kuukaudessa, niin saat vahvistuksia, että saat oikeasti. Tämä poistaisi niitä pottiarmeijoita merkittävästi, jotka yleensä vain antaa jotain likeja tai kommentointia. Jotkut sanoo, että ne on algoritmeja tai ihmiset luo useita tilejä tässä vaiheessa, joilla vaikuttaa asioihin. Tämä paljastaa se, että kuinka moni on oikeasti mukana tai siis ainakin valmis maksamaan Twitter-vaikutusmahdollisuuksistaan. Tämä paljastaa sen totuuden kai sinänsä, puhumattakaan siitä, että toisi tuloja Twitterille. Mutta tässä on nyt tämän kai jonkinlainen sisäpolitiikka Twitterissä ja muita. Katsotaan, miten käy. Voihan se olla, että ei Muskaan pysty tekemään, tai se pyritetään patoamaan kaikilla mahdollisilla. Siinä vaiheessa kuvittelisi, että se myy osakkeensa tai muita vastaavaa. Tai päättää, niin kuin Teslansa kanssa teki, että sanoi, että Twitter on vähän huono yritys, osake on liian korkealla ja rupeaa niin kuin parjaamaan sitä Twitterissä. Ja se olisi aika moni, jos ne päättäisi, että ottaa Muskilta Twitterin pois sinänsä. Se olisi luultavasti isompi juttu kuin Trumpilta ottaa sinänsä. Koska ollaan Trumpista mitä mieltä tahansa, se oli Amerikan presidentti. Mutta Elon Musk
on Elon Musk ja sen vaientaminen. Se voisi tuntua. Puhumattakaan siitä, että Twitterin osake todennäköisesti ottaa siinä vaiheessa syöksyn, niin kuin, no tässä vaiheessa syöksy ei ole enää jyrkkä, vaan se on suurin piirtein romahtaminen niin kuin Jupiterin vetovoimakenttään verrattavissa oleva tapahtuma. Mutta katsotaan, miten käy. Ainakin huvia on tiedossa, jos ei muuta. Ehkä Twitteristä olisikin jotain enemmänkin kuin pelkkää niin kuin haukkumapaikkaa ihmisille. Tai aikuisviitteille. Tässä kaikki. Jatkoja.